Varmaan aika moni tätäkin videota katsomaan tullut tietäneen Pemarin M52 Olmin lohkeen heikon lenkin, eli mä kannenpulttien kierteet, jotka tykkää nousta lohkosta ylös, varsinkin kun kone keittää. Niihin korjauksena saatavilla helikoilta setti, mutta kuten tästä kuvasta näkyy, ne eivät tahdo yleensä kestää. Tässäkin kierteet ovat uudestaan ruvennut nousemaan lohkosta irti ja tuloksena oli kansivauria. Helikoille ja parempi vaihtoehto tähän tarkoitukseen on Time-sertit. Valmistajalta löytyy M52 lohkoon valmis setti, josta löytyy kaikki tarvittava. Valitettavasti nämä setit maksavat $500, mikä tekee käytännössä 600-700 € sellaisen salua Suomeen. Toki hieman halvempiakin olen nähnyt, mutta nekin tekevät 500 € Suomeen toimitettuna. Pienen googlun jälkeen löysin kuulin tieton, että valmistajalta löytyy myös yleismallinen setti samalla kierteellä. Ainoa ero tähän M52 lohkoon tarkoitetussa setissä on, että siinä insertit jäävät aivan pintaan eikä 6 mm syvälle, kuten M52 lohkoon tarkoitetussa setissä. Nämä setit maksavat onneksi vain $100, eli sellaisen saa vähän reilun 100 hintaan Suomeen asti toimitettuna. Ja tällaisen halvemman setin minäkin sitten lopulta tilasin. Toki mukana tuovat insertit ovat väärän kokoisia, mutta tämän M52 lohkoon tarkoitetun setin insertejä saa tilattua erikseenkin. Loppujen lopuksi koko setti tuli maksamaan siis vähän reilu 120 € kotia asti. Tässä näkyy setissä mukana tuleva parantera, joka on juuri sopivan mittainen, että saa parattua reijät. Seuraavaksi on itse kierteentekotyökalu. Siinä mittaa on ihan reilusti, jotta nämä pidemmät lohkoon tarkoitetut insertit onnistuu laittamaan. Seuraavaksi löytyy upotustuokalu, jolla insertit jäävät aivan pinnan tuntuvaa. Koitin tätä muokata niin, että insertit menisivät se 6 mm pinnan alle, mutta kuten kuvasta näkyy, se ei oikein onnistunut. Siispä tähän käytetään ihan normaali 14 mm poranterää. Ehkä 13 mm olisi ihan ok, mutta minulla nyt ei sellaista ollut. Ja sitten viimeisenä setissä tulee mukana työkalu, jolla insertit asennetaan. Tämä on jonkunnäköinen kartiokierre, joka levittää insertin päästä, että se tarttuu paikalleen. Ja tässä näkyy vielä viimeisenä sitten näitä pidempiä inserttejä M52 lohkaa varten. Lisäksi tähän hommaan tarvitsee työntömitan ja sitten väänintyökalun kierretyökaluja varten. Ensimmäisenä hommana on mitata, kuinka syvät reijät kierteitä varten pitää porata, ja sen jälkeen merkataan poranterään, kuinka syvälle sillä kärsii porata. Lisäksi mittasin myös, että pitääkö tämä 6 mm syvennetyt kierteet paikkansa. Ja näyttäähän se pitävän. Eli 6 mm ne pitäisi saada upotettua alkuperään. Ennen porailuja kannattaa lohkonpinta putsata kunnolla ja peittää kaikki reijät, ettei porauslastuja mene lohkon sisälle. Itse käytin tähän tarkoitukseen jarrukliineria, mutta mikä tahansa kunnon puhdistusaine käy. Pinta kannattaa putsata mahdollisimman hyvin, että teippi tarttuu. Tämän jälkeen poistan kaikki ylimääräiset eessä olevat osat. Ja lopuksi teippiä pintaan. Merkkasin vielä reijät hieman näkyviin, ettei ne menet hukkaan. Tämän jälkeen asetin poranterän siten penkkiporakoneeseen, etten vahingossaakaan pysty poraamaan liian syvää reikää. Mä vaatii hieman kikkailla tämän saman paskalla porakoneella, mutta kyllä se sitä onnistuu. Ja ei muuta kuin poraamaan. Poranterä poistaa vaan vanhat kierteet eikä yhtään enempää. Ja toki porausjärjestelmät poistetaan tämän jälkeen. Ja ei muuta kuin toistetaan tämä vielä 13 kertaa.
Kun kaikki kierteet on porattu, on aika tehdä upotukset. Tämänkin tein sillä lailla, että poranterä ei ohjaisikaan mene liian pitkälle. Asetin se menemään noin 7 milliä alle, jolla jää hieman insetin kaulukselleenkin tilaa. Eli kierteet pitäisi alkaa 6 millin jälkeen, kuten alunperinkin. Ja tältä näyttää upotukset valmiina. Seuraavaksi tehdään kierteet inserttejä varten. Kierretyökalu asetetaan vääntimeen ja hieman öljyä sekaan, ettei se pääse leikkaamaan kiinni. Ja sen jälkeen aletaan kierteiden tekeminen. Tässä menee hieman aikaa, joten nopeutetaan sitä. Välillä muista käyttää kierretyökalua pois reiästä ja putsata siitä jäysteet pois ja uudestaan öljytä se ennen takaisin laittoa. Täten estät, ettei kierretyökalu jumitu reikään kiinni ja pilaa kierteitä. Tämä on koko homman kaikista hitain ja tympein vaihe, koska kierretyökalu joutuu käyttämään monta kertaa irti reiästään. Ja ei muuta kuin toistetaan tämäkin vielä 13 kertaa tämän jälkeen. Kun kierteet ovat valmiit, tulee kolot putsata huolellisesti jarrukylineillä ja paineilmalla. Pelkkä jäysteiden ei poisto eriitä, vaan myös öljy ja kaikki muu likaa pitää saada pois kolosta, että insertin tarttuu tiukkaan koko paikalle. Ja tässä näkyy inserttejä vaille valmiit kierteet. Viimeisenä vaiheena on inserttien asennus. Sitä varten asennustyökalu laitetaan vääntimeen, siihen öljyä päälle ja pyöritetään insertti alkuun paikalle. Sen ei tarvitse mennä pohjaan asti. Sen jälkeen hieman kierrelukitetta inserttiin. Ei tarvitse aivan järjettömiä laittaa. Ja pyöritetään insertti paikalleen. Insertti tulee toppaamaan jossakin vaiheessa upotuksen pohjaan, mutta sen jälkeen sitä pitää pyörittää vielä jonkun matkaa, että kartiokierrettelu levittää insertin paikalleen. Ja tältä näyttää valmiit insertit paikallaan. Ja mitataan vielä, kuinka syvällä kierre on. No, se nyt jäi 5,5 milliä, mutta riittää.